Tule tutustumaan omaan kaupungin hanakoihin, IPA Iisalmeen. Olen Juntusen Jarkko Iisalmen putkiasennukselta, eli IPAlta. Olemme täyden palvelun lämpö, vesi, ilmanvaihto ja kylmä talo. Meiltä saat myymälän palveluiden lisäksi suunnittelun, asennukset sekä huollon. Huolehdimme rakennuksessasi koko sen elinkaaren ajan. Meidän IPAn käsittelemä lämpö, ilma ja vesi on ihmehyvyä. Sitä voi näette ihan sellaisena. Tervetuloa IPAlle teollisuuskyllä. Ovi on meillä ollut avoinna jo 40 vuotta.